kieltämättä aina kun tulee ajatus sunnuntaista. Se on se jään aina sen viikon jännittävin päivä kaikista huolimatta se sunnuntai. Et mitä silloin tekset? Hei mä vittu, täältä tulee jotain pölyä. Tää mulla on tää pölyallergia. Ihan tota, voitko sä siirtyä tänne polvoon? Mulla on edelleen jäädä polvoon. En mä käy. Eikö se on hieno ravintola, herne rokkaa. Sano, mikä? Kuuntele. Ei, kuuntele. Onko imuri? Ui! Lähtee ääntämme huudan. Yes. Hei, mä tätä paskalaa sinulta. Hei, mitä? Hei, mitä? Sauli. No? Mä katsoin vaan, ettei tuolla kultahippui tuolla. Ei, oliko? Koska mä en ainakaan nähnyt sitä. En mäkään nähnyt. Niinku ihan nopeasti. Mä kans kotoin niinku samalla näin. Mut mä en sen tulla ihan niin alas. Joo, koska mä katsoin äsken, että onko se kultahippui. Sitten mä kävin kattoo siellä, mut ei ollut. En mä nähnyt niitä. Niin se varmaan silloin tarkoittaa, että niitä ei ollut. Keini oli tässä vähän närkästyneen tuulella. No oli, vähän kuin laulettiin. Eihän mä pysty ymmärtämään. Koska mä en tiedä, miltä siis tuntuu. Mun mielestä mun tekee mieli laulaa. Mun mä en tiedä, miltä siis siitä tuntuu. Sen puiston penkillä, kun istuttiin. Yö myöhään juteltiin. Tiinit, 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 tiinit.